Tää kaveri on löytänyt kodin. Kyllä. Sinä olet minun ihana unikaveri. Minäpä oli makea uni. Se aamu. On hyvin pitkä työtä tämmöstä viimeisen viikon tässä. Tässä on meikä ruokapaikka. Tähän meikä menee aamiaiselle ja sen jälkeen meikä me lähtee tonne rannalle beachille. Tänään meikä pitää lähteä täältä, meikä lähtee tuonne mainlandille. Kun Old Trash Village, mulla on siellä työpaikka valmiina. Se on semmonen musiikkibaari, guesthouse ja se vaikuttaa tosi coolilta paikalta. Näyttääpä aika tyhjältä paikalta. Todella tyhjää. Vähän jänskettää mennä tuonne paikkaan nyt, meikä on yhden päivän myöhässä, niin katsotaan miten ne reagoi meikän sisään tuloon sitten. Eli meikä hyppäsin kun randomin bussin kyytiin tai tämmösen. Ei mitään hajua mihin tää menee, mutta katsotaan. Eiköhän tässä johonkin päästä. Eikö melkein perillä. Tuo ranta on aivan upea. Tää on tämmönen siis kylä, mihin mä tulin nyt. Kohta lähdetään tervehtimään uutta työpaikkaa. Jännittää jo valmiiksi. Tuossa on meikän paikka. Tää vaikuttaa tosi rauhalliselta paikalta, uskomatonta, mutta katsotaan nyt mennä. Get it? I think so. Do it quick because it's getting really hard. Yeah, that's it. All right. Say it again. Meillä on tässä pikku projekti edessä. Projektina on siis rakentaa uudet sähköt tähän huusolleen, tehdä tästä semmonen oikein hieno mesta. Ainut ongelma, että kampustossa niin sähköt, niin ne vetää niinku mulle annettiin materiaaliksi siis tällaisia sähköjohtoja, jotka on niinku liitetty valmiiksi yhteen. Mutta. Eiköhän tämä sähkömies yhden tämmösen pikkuprojektin tässä äkkiä kyllä väsäkkulle se ihan niinku näppärästi noin. Helvetin hiki valmiiksi. Ei tämä työnteko kannata. Tämä työnteko kannattaa itse asiassa, mikä saa tätä ilmaisen asumisen ja ruokaa juomaan. Ja tämä on tosi chillimies. Miltä näyttää sähkömiesten käsistä? Minäpä näytän. Tästä kohtaa tulee päävirta. Hienosti. Jep, minäpä annan tämän kameran tuossa, koska en tahdo kuolla. Onneksi meillä on asennusbissejä täällä. Mm.
Tämä tässä on meidän takahuone. Täällä me punnitaan pilvet. Kaikki on täältä. Meillä on aina semmonen massiivinen päki. Kurja täällä ja... That's beauty. Vaikka nyt kapteenina. Put John Butler on the speakers. Yeah, fuck oh, yeah. Oh, fuck yeah. John Butler's the man. Sähköhommat jatkuu tältä päivältä. Just kaupasta ostamassa ruoja ja mutterita ja muuta tämmöset säkillisiä maksaa. $1, ei huono. Tämän päivän projektina on listottaa tuosta, tuonne ja tuosta WCC ja tänne vessaan tulee kytki tähän kohtaan näin. Siinä onkin tekemistä tälle päivään. Joudun käyttämään siis vanhoja sähköjohtoja joka paikka ja se palo paskaksi, joten periaatteessa se tarkoittaa minun osalta sitä että meikä on täällä jumissa korjaamassa sähköjä. Tässä on meidän vessa.